Morjesta. Tervetuloa, tervetuloa. Tänne näin, niin. No niin. Yes. Vuotta vai. No niin, eikä anneta oikein isot aplodit vielä, katsotaan kestääkin pöytä. Tervetuloa Teuvo Perävainen. Stanley Cup-voittaja in the house voi sanoa, eli Mäkelän lukiossa. Ja ensinnäkin tietysti onnittelut ja minkälainen on ollut. Vähän oli turbulenssia tuon Stanley Cupin saapumisen kanssa ainakin. No oli turbulenssia joo, että eilen heräsin aamu 6 siihen viestiin, että koneet on pahasti myöhässä ja ei tiedä mitä tulee tapahtua. Siinä meni kaikki oikeastaan pitkät suunnitelmat meni ihan uusiksi. Koko ajan suunnitelmat tuossa eilen ja muuta. Loppujen lopuksi sitten 7 maissa tuli Suomeen ja sai se tuohon vielä illan viettoa. Tämä on kyllä hienoa saada. No missä kaikkialla tää The Cup on nyt sitten käynyt? No ei, tuli meille himaa ja käytiin vähän poikien kanssa saunassa. Kyllähän piti poikin käyttää saunassa. No, totta kai, ja poika on käyttäytynyt hyvin ja... Se on ollut ihan kiltisti vielä, että ei ole mitään ongelmia ollut. No niin, mitäs tää päivä nyt tästä jatkuu? Mitäs sulla on vielä tänään määrästy täällä vanhalla lukiolla nyt käymässä, niin mihin te olette menossa eteenpäin? Joo, oltiin tossa Jokereella kannassa äsken ja käydään vielä tossa kilpailijafirma Pykissä ja käydään sitten vielä tossa vanhalla säpäjengillä Tapanilassa ja sitten mennäänkin Kuopioon ja alkaakin Kimenpäivä tosta noin ja mä lähden sinne vielä mukaan. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu, kun tässä sun opettajat muisteli, että ei tästä ole montaakaan vuotta, kun sä olit vielä tuolla ilmasit nuorena oppilaana kaukalopalloturnauksissa ja koulun salibänditurnauksissa ja liikunnanopettaja sanoi, että dominoit sielläkin jo lukion ykkösenä ihan niin täysillä, niin mitäs lukio, sulla ei olisi hirveästi jäljellä enää. Sä oot harvinainen Stanley Cup-voittaja. Ensin Stanley Cup ennen kuin ylioppilaslakki. No joo, jos tosta sais muutaman kurssin, niin pääsis taas vähän lähemmäs. Luuleeko sä, et ole mitään realismia jatkaa? No sen näkee sitten jossain vaiheessa, että ei tässä vielä hätä, mutta totta kai nuo opinnot olisi hyvä hoitaa. On kyllä siinä mielessä tullut paljon aina apuja, ja se on enemmän niin ollut itsestä kiinni, just miten niitä hoitaa. Tämä on aikamoinen rumpa olla Stanley Cup-voittajana, niin miten sä oot ehtinyt harjoitella? Koska siinä on helposti käy niin, että sua rivitään nyt jokaiseen suuntaan. No joo, totta kai vähän lyhyempi kesä tulee tähän, se on ihan ymmärrettävää, mutta ei tässä. Mä oon tossa jo viikon verran reenaillut oikeastaan ja nyt tästä lähtee hyvä reenijakso käyntiin, että vielä ehtii vetää hyvä jakso ennen kaudella. Ja nyt se tavoite on sitten saada nähtävästi lisää sitä voimaa ja massaa. Niin... No nimenomaan vähän lihaa luitteen ympärillä, sitten parempi taas mennä kulmavääntöön ensi kaudella. Näin. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Mä luulen, että täällä on vähän Mimmarin pyytäjiäkin odottamassa, mutta mä otan tuohon perään vielä toisenkin haastattelun.